Minä olen Itämeri. Ja veteni on murtovettä. Olen ainutlaatuinen elinympäristö, jollaista et löydä mistään muualta maailmasta. Minulla ei ole värikkäitä koralliriuttoja, mutta minulla on omat vedenalaiset metsäni. Ne ovat keuhkoni, puhdistaen ja kirkastaen veteni, yhdessä muiden täällä elävien eliöiden kanssa. Pystyn myrskyämään kuin valtameri, mutta olen myös haavoittuvainen. Olen herkkä uhille, kuten saasteille ja rehevöitymiselle, joiden takia veteni samenee. Annan teille ihmisille paljon, mutta olen muiden elävien olentojen koti. Valtakunnassani asuu simpukoita, kaloja, leviä, lintuja, nisäkkäitä ja muita eliöitä. Kuten te, haluan pitää kotini puhtaana ja turvallisena. Uhkakuvani kasvavat entistä suuremmiksi muuttuvan ilmaston myötä. Muutoksen, jonka te aiheutatte. Veteni lämpenevät. Jääpeitteeni ohenee. Ja luontoni muuttuu. Minä selviän ja sopeudun muutoksiin. Minä pysyn Itämerenä. Mutta muutokset voivat olla liikaa vesissäni eläville lajeille. Ja sinulle.